Tervetuloa. No niin, täällä on Silvia ja Nara. Nara, oletko töissä nyt? Joo, töissä. No niin, joo. Olet töissä. Entä Silvia? Oletko sä töissä nyt? Nyt ei ole töissä, koska mulla on etätyössä. Okei. Työskentelen kotona. No niin, joo. Sä teet etätyötä tai etätöitä. Joo, tietokoneella, niinkö? Joo, kyllä. Joo, tietokoneella, niin kuin minäkin. Kotona, joo. Tietokoneella, joo. Okei, entä Nara? Oletko sä töissä kotona? Ei. Ei. Ei töissä. Joo. En tee töitä kotona. En töitä. En kotona. Okei. Missä? Missä sä teet töitä? Missä? Joo. Mikä paikka? Onko koulu? Koulussa? Ei. Kaupassa? Toimistossa. Toimistossa. Okei. Joo. Siinä on työpaikka. Sun työpaikka on toimisto. Joo. Office. Joo. Toimisto. No niin. Ensin me katsotaan ammatteja. Mm-hmm. Ammatteja. Joo. Katsotaan ja mä kirjoitan. Kysyn sulta esimerkiksi. Silvia, kysyn sulta nyt. Mm-hmm. Joo. No, mikä on sen ammatti? En tiedä. Huoltomies? Kyllä. Joo, voi olla. Voi olla. Mm-hmm. Voi olla, että on huoltomies. Nara, onko sulla... Jos vesihana on rikki, joo. Huoltomies tulee. Kyllä. Ja korjata. Ja korjaa. Korjaa sen. Asioita. Mm? Joo, se joo. Korjaa sen, joo, mm-hmm. Jos vesiputki on rikki. Kyllä. Onko joku muu idea? Joo, huoltomies. Putki? Putki? Mitä? Putkimies. No niin. Kyllä. Joo. Mitä se on putki? Putki. Putki on rikki. Ah, okay. Vesiputki mm-hmm. on rikki. Putkimies. Mm-hmm. Ah, joo. No kyllä. Niin. Joo. Kyllä. Voi olla, että se on huoltomies. Huoltomies. Tai sitten vaikka putkimies. Joo. Putkimies. Vesiputki on rikki. Joo. Ja joo. Putkimies korjaa sen. Korjaa. Fix. Korjaa sen. Rana, tervetuloa. Tervetuloa. Joo, tervetuloa. Mitä kuuluu? Ihan hyvä, kiitos. Okei. Okay. Hyvä, kiitoksia. Rana, kato, tämä mies, mikä on sen ammatti? Ammatti, talopalo. Joo, okei. Okay. Jos on tulipalo. Tulipalo, joo. Kotona. Kuka tulee auttamaan? Kuka auttaa? Joo. Sua? Joo. Pallo? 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 Palomies. Palomies, kyllä. Joo, palomies, kyllä. Joo, ammatti. Ammatti on palomies. Joo, jos on tulipalo. Esimerkiksi kotona. Joo. Rana, onko okei tämä? Joo, joo. Joo. Sen ammatti on palomies. Joo. Okei. No hei, entä tämä mies? Mikä on sen ammatti? Maalla mies. Hyvä. Silvia? Joo, hän maalata. Hyvä. Nara? Pollarinen. Maalari, joo. Maalari. Maalari, joka maalaa, kyllä, seiniä mm-hmm. esimerkiksi, joo. Maalari, maalari, joo, hyvä. Okei, onko hyvä ammatti tämä? Onko se hyvä ammatti?
Silvia? Joo, mielestäni joo. On, koska maalarille on aina työssä, on aina työtä. Löytyy töitä aina. Joo. Sille. Joo. Kyllä, sille aina löytyy töitä tai työtä. Joo, aina töissä. Joo. Joo. Hyvä. No entä tämä mies? Mikä on sen ammatti? Tämä mies hitsaa. Mikä? Joo, mikä ammatti? Hitsaa. Opettaja opettaa. Hitsaaja. No niin, kyllä. Kyllä. Hitsaaja. Hitsaaja, hitsaa. Joo. Se on semmoinen miesten ammatti ehkä. Mm-hmm. Voiko olla nainen? Hitsaaja. Nainen. Joo, joo, mutta ei paljon naista. Joo. Tähän. Joskus. Jos Rana, mitä? Joo, joskus. Joskus. Ja, vähän. Joo, ehkä harvoin, seldom. Harvoin, joo. Ehkä koska, ei usein. Joo? Koska vaikea ammatti. Okei, joo. Kyllä, on vähän raskasta työtä ja joo, mutta voi olla nainen harvoin tai joskus, sometimes, kyllä. No entä tämä mies, mikä on sen ammatti? Pallo? Merimies. Merimies, kyllä. Meri. No niin, joo. Merimies. Merimies. On aina mies, on palomies tai palonainen? Ei. Jos on nainen ja se on silti merimies. Okay. Joo, kyllä. Okei. Okay. Merimies. Hyvä. Onko se hyvä ammatti? Joo. Joo. Esimerkiksi mun mies on merimies ja mä en näe sitä pitkään aikaan. Okay, joo. Joo, se ei ole kotona esimerkiksi puoli vuotta tai 3 kuukautta ja on hyvä ammatti. Joo. Joo. Okay. Ja saa rahaa. Mm-hmm. Joo. Saa paljon rahaa mun mielestä, en tiedä. Joo. Okei. Okay. Hyvä. No entä tämä mies? Mikä on sen ammatti? Tämä mies pelastaa. Opettaja opettaa. Pelastaja. Pelastaja. Tosi hyvä. Joo. Pelastaja. Joo. Pelastaja pelastaa. Ihmisiä, joo. Ihmisiä onko esimerkiksi. Mitä? Pelastajan koira? Onko se on se joo, nimi? Joo, se on semmoinen. Pelastajan koira? Joo, se on sen koira, kyllä. Joo, se on sen koira, pelastajan koira, joka auttaa pelastajaa. Mm. Joo, kyllä. Mitä tapahtui? En tiedä. Mitä tapahtui tässä kuvassa siis, joo, ketä tai keitä hän pelastaa nyt ja mitä tapahtui. En ole varma, mutta kyllä, pelastaa ja pelastaa. Joo, hyvä. Nyt seuraava hetki pieni. Nara. Rana. Ah. Joo. Tämä on piano, instrumentti, piano, ja tämä on, mikä on sen ammatti? En tiedä. Silvia? Pianisti. Pianisti. Joo. Pianisti. Mitä pianisti tekee? Soittaa musiikkia. Soittaa viulua tai huilua pianisti.
Mitä se soittaa? Mitä pianoa. Instrumentteja? Silvia? Pianoa. Kyllä, pianisti soittaa pianoa. Joo, niin. Niinpä. Okei, hyvä. Ja sitten tämä mies. Mikä on sen ammatti? Mitä se tekee, Kata? Se tekee elokuvoja. Se ottaa... Se on kamera ja se ottaa valokuvia. Valokuvia. Se ottaa valokuvia. Joo, eli kuka? Kuka ottaa valokuvia? Se valokuvaa. Valokuvaaja. Valokuvaaja, kyllä. No niin. Valokuvaaja. Joo. Valokuvaaja. Joo. Se, joka valokuvaa. Se verbi. Joo. Valokuvata. Tai ottaa kuvia, kyllä. Rana? Joo. Koulussa? No niin. Opettaja. Kyllä. Opettaja. Joo. Opettaja. Kyllä. Koulussa on opettaja. Ja mitä opettaja tekee? Mitä opettaja tekee? Oppia. Ei. Opiskelija. Ei. Sinä opiskelet. Sinä opit. Mitä opettaja tekee? Pelastaja pelastaa. Opettaja. Opettaja. Opettaa. Opettaja opettaa. Joo. Joo. Opettaja opettaa. Mä voin kirjoittaa tänne. Opettaja opettaa. Joo. Kyllä. Hyvä. Ja sitten lentokone. Lentokone. Ja mikä on sen ammatti, tämän miehen ammatti? Mikä? En ajaa lentokone. on pilotti. Lento. Kone. Kapteeni. Lentokapteeni. Joo. Lentokapteeni. Lentokapteeni. Joo. Ja sitten toi nainen, kato, tämä. Mikä sen ammatti on? Kuka tuo sulle kahvia esimerkiksi? Tai mustikka. Mustikka mehua, kun sä oot matkalla Suomessa. Taljaaja. Joo. Lentoemäntä. Lento emäntä. Mä kirjoitan vähän vaikea. Lento emäntä. Joo. Haluatko, Rana, olla lento emäntä? Joo. Joo, kyllä. Ne on yleensä kauniita naisia. Kaunis nainen. Kauniita naisia, joo. Lento emäntä. Okei. Tämä? Mikä sen ammatti on? Postimies. Hyvä. Joo, postimies, kyllä. Postimies. Joo. Ja mikä sillä on, kato, tämä? Mikä on se on? Kirje. Joo, on kirje, kyllä. Kirje ja postia voi olla myös lehden jakaja. Joo, kyllä. Lehti, lehden jakaja, joka jakaa postia, lehtiä. Joo, postimies on oikein kyllä. Ja tämä? Ei, maalari. Ei. Virta. Okei, okay. Joo, ei. Ei. Piirtää, koska tämä maalata ja se on kuvataiteilija. Kuvataiteilija, se joka maalaa
tauluja. Joo. Ei piirtää, ei. Se maalaa tauluja. Joo, taulu. Okei. Okay. Mä kirjoitan tänne. Vaikka tänne. Kuva. Taiteilija. Taiteilija. Joo. Ja vielä tämä. Mikä sen ammatti on? Lääkäri. Kyllä. Lääkäri. Joo. Lääkäri. Kaikki tietää. Mutta se on, onko hyvä ammatti, Rana? Lääkäri. Joo. Miksi? On. Rana? On. Joo. Miksi? Miksi? Joo. En kuule, anteeksi. Koska hän auttaa ihmisiä. Kyllä, lääkäri auttaa ihmisiä, joo. Ja onko sillä hyvä palkka, raha kuukaudessa? Onko hyvä palkka? Joo, on. On, kyllä. Voi olla 5000. Voi olla 6000 euroa kuussa. Joo, hyvä. Mutta lääkäri on tosi tärkeä, ammatti. Joo. Okei. Okay. Ja vielä katsotaan. Joo. Tässä. Kokki. Kokki. Joo. Mitä kokki tekee? Laittaa ruokaa. Kyllä. Tai? Laittaa ruokaa tai mitä kokke tehdä, tekee ruokaa. Joo. Laittaa ruokaa, tekee ruokaa, kokke tai kokata. Kokata. Mitä kokke tekee? Kokata. Ruokaa. Tai kokkaa. Kokkaa. Mm-hmm. Joo, kokki kokkaa. Kokkaa. Kyllä. Tykkäätkö sä kokata, Silvia? En. No niin, Rana, tykkäät sä kokata? Joo. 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 Suomalaista ruoka vai? Joo, suomalaiset ja jemeniläiset ruoka. Anteeksi? Jemeniläiset. Vietnamilaista? Jemeni. Jemenilaista. Mistä sä oot kotoisen? Jemenilaiset. Japani. Onko? Ei. Japani. Ei. Indian. Intialaista ruokaa. Joo. Joo. Okei. Okay. Okei. Okay. Kyllä. Suomalaista, intialaista ruokaa. Joo. Joo. Hyvä. Kyllä. Ja sitten tämä. Mikä sen ammatti? Insinööri. Joo. Insinööri. Kyllä. Insinööri ja sitten kuka tekee leikkauksia? Tämä on leikkaussali. Joo. Mitä on leikkaus? Operation? Ah. Okay. Joo. Leikkaussali ja tässä tämä kirurgi. Tosi hyvä. Jep. Kirurgi. Joo. Kirurgi tekee leikkauksia. Anteeksi. Kyllä. Joo. Entä jos koira on sairas, sun lemmikki on sairas, kuka auttaa? Eläinlääkäri. Eläinlääkäri, kyllä. Joo, eläinlääkäri. Johannes, tervetuloa. Kiitos, Ksenia. No niin. Tervetuloa kaikille. Joo. Oli minua eilen Marian kanssa ensimmäinen kerta teidän kanssa. Okei, okay. Joo. Jossa on myös sitmakin, joka minä sanoin sulle. Sä puhut jo vähän. Joo. Joo, minä sanoin sulle, voinko soittaa, kun sinä sanoit. Ei kannata soittaa olomattuessa. Ahaa, okei. Okay. Silloin mä kysyin sulta, joo.
No niin. Mutta hauskaa tutustua sen ja joo. Mä seurataan teidän YouTube-kanava joo. Aina. Joo, samoin. Mä asun vain ihan kautta Suomessa, mutta... Asutko sä Suomessa? Joo, 9 kuukautta. No niin, okei. Okay. Mistä sä tulit Suomen? Mistä sä oot kotoisin? Eritreasta. Joo, okei. Okay. Ja 11. Joo, ja 11 vuotta halusin sanoa, että 11 kuukautta sitten sä tulit tänne. Joo. Joo. Missä sä asut joo. Nyt? Missä asut nyt? Mikkelissä. Mikkelissä, no niin, kyllä. Mä kävin Mikkelissä kerran. Joo, olin siellä yhden kerran, one time. Mä olin siellä. Kyllä. Joo, okei. Okay. Johannes. Aika pieni kaupunki. Joo, kyllä, mutta on hyvä kaupunki. On hyvä. Kyllä. Joo. Mikä on sen ammatti, Johannes? Tämän miehen. Aha, malari. Ehkä malari, en tiedä varmaan. Ei. Aha. Maalari, maalaa, joo, mutta mitä... Hänellä on sampo ja pensseli, eikö pensseli tai lapio? Ei. Se on muu työkalu. Silvia? En tiedä, mutta rakennusmies. No niin, rakennusmies, joo. Kyllä. Mitä rakennusmies tekee? Rakentaa. Joo. Rakennusmies rakentaa. Mitä? Mitä se rakentaa? Asuntoja. Joo. Taloja tai asuntoja. Kyllä. Rakentaa taloja, asuntoja. Hyvä. Okei. Okay. Johannes, noit... Silvia, mitä? Nothing. Okei. No niin. Johannes, mikä on tämän naisen ammatti? Sivoja. Siivoja. Joo. Siivoja. Kyllä. Onko hyvä ammatti? Onko hyvä ammatti? En mä sano itse. Kaikki ammatti on hyvä. Kyllä. Joo, se on työ. Hyvä, joo. Kyllä. Jos ei ole siivoja, kaikki on liikaisia, voi olla haisee, ei terveydy. Olen samaa mieltä, että kaikki ammatit on hyviä ja tärkeitä. Joo. Kyllä. Ne on hyviä ja tärkeitä. Ja kuka siivoaa, jos ei siivoja? No niin. Kyllä. Itse. Joo. Okei. Okay. Kyllä. Pieni hetki, mä katson vielä. Tämä. Mikä on sen ammatti? Parturi tai kampaaja? Joo. Hänellä on 2 kädessä. Joo. Ja jos 2, parturi, kampaaja. Joo. Kyllä. Parturi, kampaaja. Joo. Itseni on 2. Mitä? Onko Suomessa kampaaja leikka hyksiä, eli mesten hyksiä? Joo, mutta nykyään... Se oli ennen niin, että parturi miehille ja sitten kampaaja naisille, mutta no joskus kyllä, mutta yleensä se on parturi kampaaja, joka leikkaa sekä miesten että naisten hiuksia. Joo. Mutta voi olla, että vain parturi, okei. Ja sitten vain miesten hiuksia, mutta harvoin. Harvoin nykyään. Joo. Nowadays it's not so often anymore. Kyllä, mutta, yes, mutta yes. Kyllä. Yes. Mut onko entäs kampaaja? Onko hän laita vain vaari ja kampa voi olla tekohan joo. Meki. Kato. Jo, no joskus, mutta kyllä, joskus se tekee. Sä tarkoitat niitä meikkejä, niinkö? Joo, meikkejä. No niin, joo. Miksi ei? Joskus kyllä se tekee. Joo. Joo. Ja siis, mitä parturikampaaja tekee?
Mitä se tekee? Leikittää leikkaa. Joo. Leikkaa hiuksia. Joo. Hyvä. Rana, muistatko sä, mikä sen miehen ammatti? Muistatko sä, kuka maalaa tauloja? Kuka muistaa? Taiteilija. Hyvä. Kuvat taiteilija. Jep. Kyllä. Joo. Johannes, yes. Kuvat taiteilija. Niinpä. Ja vielä... Olin hyvä tästä. Joo. Olen hyvä tästä. No niin. Osaat sä maalata tauloja? Joo. Joo. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Hyvä. Ja vielä tämä. Mikä on sen ammatti? Ballerina. Ballerina, joo. Tai paletti. Palettitanssija, joo. Joo, kyllä. Palettitanssija. Tai sitten ballerina. Joo, onko se hyvä ammatti? Onko? Onko kenellä kysymys? Se, joka haluaa, voi vastata. Joo, vaikka se sinä. On hyvä. Joo. Voi olla siinä rentoutua. Sitä. Joo. Se on hyvä mun mielestä. Okei. Mutta ehkä sillä on jalat kipeät. Joo. Joo. Sillä on tällä naisella, sillä on jalat kipeät. Ehkä, mutta joo, mutta se on... Varvat on vaikea, mutta... No niin. Sitä. Joo, sillä on varpaat, kyllä, varpaat kipeät. Joo. Mutta se tanssi tosi kauniisti, joo, ballerina. Mä tykkään katsoa, miten se tanssi, joo. Okei, hei, ja nyt... Jos kysymys on, missä sä oot töissä? Eli, missä sä oot töissä? Missä sä oot töissä? Ei tarvi sanoa, että... Ei aina tarvi sanoa, että koulussa tai toimistossa tai kaupassa. Miten sä vastaat? Miten sä vastaat? Eli... Missä sä oot töissä? Missä sä oot töissä? Ravintola. Ei aina, kuule, ei tarvi aina vastata, että mikä paikka, ravintolassa tai kaupassa, ei tarvi. Sä sanot, okay. Että mä oon töissä. Missä opettajana? Hyvä, joo. Ammatti, tämä esimerkiksi, plus na. Joo. Mä oon töissä opettajana. No niin, mitä nyt tapahtui? Oho. Joo. Nyt on hyvä. Mä kirjoitan tänne. Mä oon töissä opettajana. Opettajana. Joo. Eli... Tämä kysymys ja tämä vastaus. Ja se on hyvä. Ei aina tarvi sanoa, että koulussa tai kaupassa mä oon töissä. Opettajana. Johannes, missä sä oot töissä? En ole vielä töissä, olen opiskelija. Joo. Joo. Siis ensisijaisesti mä valmistuin jo kieli. Joo. Mä en. Mä en ole työssä. Mä en ole töissä. Joo. Joo. En ole töissä. Mä on työtön. Joo. Työtön, eli ei töissä. Työtön. Okei. Okay. Ja mitä sä opiskelet? Suomen kieli. Joo.
Mä oon opiskelija. Mä opiskelen suomen kieltä. Joo. Opiskelen suomen kieltä. Mitä? Suomen kieltä. Joo. Silvia, missä sä oot töissä? Anteeksi. Olen, mä oon töissä virkailijana. Ahaa. Kirjaston virkailijana. Joo. No niin, eli kirjastossa ja sitten toi, voiko olla sitten myös joku hoitaja? Ah joo, hoitajana. Joo, kirjaston mm-hmm. hoitajana, kyllä. Voisitko sä toista? Missä sä oot töissä? Mä oon töissä kirjaston hoitajana. Joo. Kirjaston hoitajana. Na. Kyllä. Mä oon töissä kirjaston hoitajana. Okei. Okay. Rana, missä sä oot töissä? Mä oon insinööri. Okei. Okay. Joo. Kotimaassa. Mutta Suomessa mä opiskelen. Joo. Mun ammatti on insinööri. Joo. Olitko sä töissä insinöörinä sun kotimaassa? Olit. Joo. Ennen. Before. Ennen sä olit, mutta nyt. Joo. Nyt Suomessa. Mutta nyt mä oon opiskelija. No niin, kyllä. Eli nyt puhu. Ennen olin töissä. Puhu. Ennen. Ennen. Joo. Mä töissä. Olin. Olin. Joo. Töissä. Hyvä. Insinööri. Plus nä. Insinöörinä. Hyvä. No niin, kyllä. Ennen, ei nyt. Ennen mä olin töissä insinöörinä. Okei. Okay. Hyvä. Ymmärrätkö sä, Rana? Joo. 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 Olla töissä, ammatti, esimerkiksi insinööri, plus nä tai na. Okei. Okay. Anteeksi, Isenia, voinko kysyä? Joo, kysy vaan. Jos haluat sen. Onko na? Joo. Otetaanko... imperfekti muotoja on myös presens, molonga toimii. Kyllä. Joo. Okay. Joo. Nyt mä oon töissä insinöörinä ja ennen mä olin töissä insinöörinä. Kyllä. Joo. Nyt okay. ja ennen. Okei. Okay. Nara. Joo. Joo. Kyllä, kyllä. Joo. Nara, missä sä oot töissä? Mä töissä valokuvaajana. Tosi hyvä, kyllä. Mä oon töissä valokuvaajana. Kyllä, joo. Entä ennen, Nara? Missä sä olit töissä ennen? Ennen mä olin opettajana. No niin, okei. Musiikkia opettajana. Joo. Pianoa. Joo, mä olin töissä opettajana. Opettajana. Joo, musiikkiopettajana. Olitko koulussa töissä vai missä? Oliko musiikkikoulu? Musiikkikoulussa. No niin, okei. Okay. Eli sä soitat. Soitatko sä pianoa? Vai? Joo, opettaja no niin. Pianoa. Okei, okay, okei. Okay. Olitko sä pianisti? Joo. Kyllä, olit. Joo. Pianiste. Okei. Okay. Kuka on täällä? Hetki pieni, mä katon nopeasti. Silvia ja Rana. Naval. Joo. Joo. No, moi. Missä sä oot töissä? Moi. Missä sä oot töissä? Mä oon töissä, on opettaja. Opiskelen. Ah, okei. Okay. Eli joo. Mä... Suomen kieli. Joo. Mä en ole töissä.
Mä en ole töissä. Joo. Puhu. Opiskelen. Mä opiskelen. Naval, puhu vaan. Joo. Mitä sä opiskelet? Suomen kieli. Hyvä. Nyt katso tätä. Suomen kieltä. Hyvä. Joo. Mä opiskelen suomen kieltä. Suomen kieltä. Kieltä tai suomea. Joo. Opiskelen suomen kieltä tai suomea. Hyvä. Okei. Okay. Entä sun kotimaassa? Mistä sä oot kotoisen? Naval. Mistä sä olet kotoisen? Italiasta? Turkista? Sinun kotimaa? Naval. Ehkä mikki kiinni. En kuule mitään. Okei, okay. En kuule mitään, mutta joo. Okei, ja nyt Silvia, vielä yksi pieni harjoitus. Mm-hmm. Joo. Puhu niin, että hän on töissä tai se on töissä ja nämä kaikki ammatit. Mm. Hän on Joo. töissä opettajana. Hyvä. Hän oli töissä lääkärinä. Oli töissä, okei. Okay. Ei nyt, joo. Ei nyt. Mun mies on töissä myyjänä. Hyvä. Mun veli on töissä valokuvaajana. Tosi hyvä. Mun mies oli töissä kokkina. Hyvä. Ja ystäväni on töissä tarjoilijana. Jep. No Jop. Niin. Okei. Okay. Oliko vaikea? Oliko vaikea? Ei. Joo. Mutta oliko helppoa? Sanat oli pitkät. Joo. Tarjoilijana. Kyllä. No niin, se on pitkä sana tai tämä Joo. valokuvaaja. Mutta plus ne ei ole vaikea. Vaikea, joo. Ei ole vaikea, kyllä. Ei. Mutta muista joo. että olen töissä opettajana jo plus na tai joo. insinöörinä. Joo. On ihana, on ihana. Kyllä. Hyödyllinen, hyödyllistä. Joo, se on hyödyllistä, kyllä, joo. useful, hyödyllistä. Tai, joo, se on hyvä, joo. On hyvä tietää ja on hyvä muistaa, kyllä. Okei, kiitoksia. Kiitos. Kiitos Naval, kiitos Rana, Silvia, Nara ja Johannes. Joo, sitten voit katsoa tuota videota YouTubesta. Okei. Okay. Kiitos, Ksenia. Kiitos. Joo, nähdään. Kiitos, moi. Nähdään hyvin vappua kaikille. Joo, moi.